Moikka! Asia, josta tänään haluaisin puhua, on ainakin minua hyvin lähelle. Aika pitkälle liittyy tähän minun menneisyyteen. Ja se suora johti sitten minut elävän uskon ja uskon tulemisen ja pelastuksen. Joskus ihminen etsii jotain sellaista, mitä hänen mielestään on paras vaihtoehto siihen, että löytäisi vastauksia elämän kiperin kysymyksiin, olemassaolon ja myöskin etsitään samalla semmoista sisäistä voimaa, etsitään vastauksia siihen, että onko tämä, mikä minä olen tässä ja nyt, kaikki, vai onko jotain muuta. Kuka minä oikeasti olen ja saanko minä omalle toiminnalle, omalla vaikutukselle elämästä jollain lailla paremman tai sellaisen, joka ei ole enää niin tavallinen. Mistä saan rauhan mielen ja mitä kaikki tästä omasta mielestä vielä löytyy, vai tarviko löytyy, vai etsitäänkö sisäistä hiljaisuutta. Nämä asiat johtivat minua siihen, että aloin harrastamaan joogaa ja meditaatioita ja olin oikein mallioppilas. Lyhyessä ajassa etenin siihen pisteeseen, että minulla jo oli oma ryhmäkin, jonka ohjasin ja harrastettiin sitä meditaatioja. Kotona sitten kaikki vapaa-aika meni tähän itsensä etsimiseen ja jogaharjoituksiin, meditaation, reikki, energioille, itsensä ja muiden parantamisen, energioiden lähettämiseen. Sitten myöskin kiinnosti tietysti nämä pimeä puoli, eli tarot ja ennustuksen ja niin edelleen. Joka tapauksessa tämä kiinnostus siihen eksistentiaaliseen olemassaoloni oli niin vahva, että ahmi oikein kirjallisuutta, joka liittyi siihen transcendentaaliseen elämään. Ja ei mennyt kauan, kun minusta alkoi tuntua, että löysin jotain suurempaa, jotain, mikä ehkä ei moni vielä ole löytänyt. Ja hyvin pian sitten sen kautta minun elämä tuli näkymättömästä maailmasta henki tai joku olento, joka itse esitti itsensä, että hän on enkeli ja myöskin sanoi oman nimensä. Ja uskottiin minulle, että hän on ihan Jumalan enkeli ja tahtoi minulle parasta. Ja vakuutti minulle, että minussa itsessä asuu korkea jumalus ja näille harjoittelee, joogalle, meditaatioille, mantroille, kaiken näköisiä tämmöisiä itämaisen tai uushengellisyyden liittyvillä harjoitteille, että pääsisin korkeammin tasoihin niin, että minun ei tarvitsisi enää uudelle syntyä alempaan muotoon, niin kuin joksi
perhoseksi tai milloin miksikään, vaan minä saisin jäädä jo siihen mestaritason, eli jumaluuteen. Pääsen siihen nirvanaan ja pääsen siihen Kristus-tietoisuuden. Ja että Jeesus on justi tällä tavalla yksi niistä mestarista päässyt niin korkean tietoisuuteen. Eli Jeesuksesta myöskin siinä opetettiin, mutta opetettiin täysin väärin ja vääränlaisella tavalla. Se petos oli niin tavalla lähellä, että sitä oli vaikea erottaa, onko se totta vai onko väärys. Mutta joka tapauksessa nämä minun harjoitteet eteni siihen pisteeseen, että tämä enkeli vaati minulta, että minä en tarvitse Jeesusta, koska minä olen suurin piirtein niin kuin sama taso kuin hän, niin hän vie, eli tämä enkeli vie minut suoraan sitten Jumalan luo. Ja seuraavaksi tietenkin tuli muitakin valheita, kuten minun piti jättää aviopuolisen ja muuttaa ulkomaille. Ensiksi synnyinmaahan Puola, sieltä Itävalta. Ja lopputulos oli se, että se enkeli lopulle paljastui pimeyden henkeksi, joka yritti kaikilla tavalla saa minut tuhottua. Eli minulle tuli kaikenlaisia tämmöisiä kohtauksia ja kävin myöskin psykiatriselle vastaanotolle, mutta lääkäri oli sitä mieltä, että tämä on joku semmoinen mielihäiriö, sain jotain lääkettä, josta tuli vain minulle enemmän ongelmia vielä, koska niiden ottamisen jälkeen aloin nähdä kaikenlaisia tämmöisiä verisiä kauhuvisioita, joita jätin ne pois. Ja lopulle sitten ilmestyi itse Herra Jeesus ja hän sitten ilmoitti mulle totuuden ja minä näin hänet silloin ristillä ja sain sitten syntini anteeksi, kun tunnustin ne synnin ja pyysin hänet tietoisesti elämään. Tästä asiasta tätä tarinaa kerron joskus niin kuin ihan alussa näissä ensimmäisissä videoissa, mutta tässä yhteydessä kerron vain sen takia, koska Suomi on ihan täynnä tätä jooga-trendiä, meditaatioa ja itsensä tyhjentämistä ja etsimistä. Ja omista kokemuksista haluaisin sanoa ja varoittaa, että se ei ole mikään viaton harjoitus. Se ei ole vain venyttely. Jos haluat vain venyttellä, niin venyttele. Miksi siihen tarvitsee ottaa kaiken näköisiä asentoja, kaiken näköisiä antamisia tai asentovaihteluja tiettyyn tapaan. Ja samalle niin kuin ajaa sitä itsensä keskittämistä ja niin edelleen. Sillä kaikille on tarkoituksensa. Se johtaa, tämä harjoittelu johtaa näihin uushengellisiin, sanoisin uskonnollisiin menoihin, jotka lähtevät alkunsa sieltä hindulaisuudesta, buddhalaisuudesta ja siellä itämaiden puolelta. Suurin osa niistä on sieltä päin. Ja siellä kun niitä on montako tuhansia vai miljoonaa näitä jumaluksia, joilla ne ihmiset siellä palvoo niille asentoille, niille
harjoitelle, niin se on heidän uskonto. Eli se ei muutu miksikään, kun länsimaiset ihmiset alkaa tätä harjoittaa. Se ei muutu nyt vain liikunnaksi. Ei pysty. Se on liitetty yhteen. Se on vahvasti liitetty yhdeksi kokonaisuudeksi jossain tietyllä tavalla, tietyille asennoille, ajatuksille, liikkeelle. Palvotaan epäjumalia, halusitko sitä tai et. Nämä henkivallat, jotka on niiden takana, ne ei valita siitä, että sinä sitä et halus, että sinä haluat vain liikuntaa. Koska se on heille selkeä merkki, selkeä puhetta, jota ne pystyy ymmärtämään, että tämä ihminen lähestyy minua, lähestyy meitä ja meille nyt on oikeus, minulle nyt on oikeus siihen ihmiseen. Ja se, mitä siitä seuraa, niin kuin minunkin tilanteessa on ollut, niin minä olin täysin pimeiden henkien vallassa, täysin niiden ohjauksessaan. Ja se niin sanottu hiljentyminen ja itsensä ja mielen tyhjentäminen täysin ei koskaan ole täys vaaratonta, koska jos me tyhjennetään itsemme niin sanotusti jostain, niin tilalle tulee aina jotain muuta. Sen jälkeen kun jo pelastuin ja tulin uskoon ja ymmärsin nämä kaikki asiat, niin ymmärsin myös, että Raamattu kertoo meille semmoisen lauseen kuin rukoilkaa lakkamatta. Mitä se tarkoittaa? Se juuri tarkoittaa siitä, että kun ihminen on luotu elämään Jumalan yhteydessä, niin hän on sitten, kun tulee uskoon, elävän Jumalan temppeli. Ja siellä tapahtuu semmoinen sisäinen ylistys. Se ei tarkoita, että minä olen tuossa polville tai kädet yhteen liitettynä koko ajan rukoilemassa, vaikka sitäkin me uskovat teemme, totta kai. Mutta me olemme tavallaan niin kuin jatkuvassa yhteydessä, että minä koko ajan tiedän, kenelle minä kuulun, kenen minä olen yhteydessä, kuka minua ohjaa ja johdattaa, kuka minussa elää. Pyhä henki elää minussa, Jeesus elää pyhä henkensä kautta. Jos ei ihmisessä elää pyhä henki, semmoisessa ihmisessä elää joku muu henki, joka ohjaa ihan toisen suuntaan. Ja lopputulos on se, että jos ihminen ei tee parannusta, ei luopu niistä harjoitteista, niin jääpi siihen sokeuden, hengellisen sokeuden tilan, niin se passaa oikein hyvin viholliselle ja se viepi sitten ihan täysin ensiksi esimerkiksi psyykkisiin harhoihin, psyykkisiin mielenterveyshäiriöihin ja kaikenlaisiin ongelmiin. Ja jos vaikka niitä ei elämän aikana sille tullut, niin vihollinen myöskin voi ohjaa ja odottaa sillä tavalla, että olevina ollaan sillä tämmöisessä niin kuin ylikuplivassa rakkauden fiilistely, kaikki rakastetta, kaikki pitää rakastaa sillä tavalla, että jopa syntiä, ei ole syntiä olemassa, kun sitäkin pitää rakastaa. Kaikki nämä, sitä lähtee orgiat, sitä lähtee lasten hyväksi käyttö, sitä lähtee kaiken pahuus. Eli ei kaikki rakkaus ole oikeasti rakkautta. Siellä on paljon himoa. Ja se rakkaus, mitä siellä opetetaan ja puhutaan, se ei ole tämä semmoinen kunnioittava ja toisesta niin kuin parasta ajatteltava rakkaus, vai se on nimenomaan himo. Itse omien halujen, kaikki mitä tulee mieleen täytämistä. Ja se on väärin, koska se on synti
Ja näitä tämmöisiä ajatuksia tuovat just nämä pahat henket, ja ne johtavat ihmisen siihen pisteeseen, että jos todella hän ei herää sitä tilasta, niin hän herää sitten iankaikkisessa kadotuksessa. Ja tänään haluaisin rukoilla kaiken näiden ihmisten puolesta, jotka harrastavat jooga tai meditaatio, mutta kuitenkin etsivät totuutta, niin kuin minä olen tehnyt. Minä olen niitä harrastanut sitä ennen, mutta jatkuvasti minulla kuitenkin on ollut se pyrkimys, että Jumala, mikä on totuus? Näytä minulle totuuden. Ja hän näytti ensiksi sen pimeän puolen, miltä ei menetin henkensä, ja sitten sen valon puolen, sen Jumalan totuuden, jossa pelastuin. Ja sain uuden elämän ja uuden tilaisuuden. Kiitos kaikkivaltias Pyhä Jumala, että todella teet työtä niissä kaikissa ihmisissä, jotka etsivät totuutta, jotka etsivät, Herra, jotain elämässä, sen tyhjyyden tilan, niin kuin minä olen etsinyt. Ja valitettavasti ovat eksyneet väärille poluille, väärille teille. Jeesus rakas, ohjaa heitäkin, niin kuin ohjasit minut oikealle tielle. Herra, vapauttaa ihmiset sitä uskomuksesta, että kristinjooga olisi jotain parempaa, koska se on yhtä lailla väärin, se on yhtä lailla harhaan vievä harjoitus. Ja vapauttaa kaikista näistä, jolle on jo siinä pisteessä tämä hänen harjoitus ja elämä, että siinä on pimeyden henkivallat, niin Jeesuksen Kristuksen nimessä minä käsken kaikki vihollisen vallat ja voimat väistymään ja poistumaan. Herra Jeesus on antanut meille, hänen omille opetuslapsille, vallan vapauttaa myöskin ihmiset juuri näistä pimeyden henken valloista, polkee kaikki skorpionit ja käärmeet, jotka tässä tapauksessa ovat näitä henkivaltojen vertauskuvia, niin minä Jeesuksen Kristuksen Nasaretilaisen nimessä käsken väistymään ja poistumaan ja murskaan ne kaikki Jeesuksen Kristuksen nimessä näistä ihmisistä, ne päässä niiden otteista, niistä kahleista, niistä vankeuskahleista, mihin vihollinen on heitä sitonut. Sinä tulet olla vapaaksi, koska Kristus vapauttaa sinut vapauten. Samalla myöskin rukoilen kaiken niiden ihmisten ja varsinkin nuorten puolesta, joille tätä on tuotu kouluun ja niiden mieli alkaa järkyä. Niillekin lapsille tulee jo paha olo, tulee mielenterveysongelmat. Näiden kaikenlaisen mindfulnessin ja muiden harjoitteiden seurauksena. Niin kuin tuossa vielä vain sanon, että esimerkiksi Ruotsi on kieltänyt raskaana oleville joogat ja tämmöiset meditaatiot samoin pienille lapsille ja syöpäsairaille. Ja meille täällä Suomessa, niin kuin länsimaissa yleensä, niin kaikille on sallittu tämmöisenä harjoitteena, joka auttaa ihmisiä silloin, kun heillä on vaikeuksia ja sairastavat. Mutta totuus on se, että, ja sano omasta kokemuksesta, ei auta. Sieltä ei tule apu. Apu tulee ainoastaan Jeesukselta, Kristukselta. Sieltä, hänen sanasta, hänen tuntemisesta. Kiitos Herra Jeesus, että kosketat parantavalle kädelle jokaisen, joka tätä videoa katsoi, joka sairastaa mielenterveysongelmista. Onko se sitten tullut näistä uushengellisyyden harjoittamisesta tai ihan mistä tahansa muusta, mikä tahansa muu syy on siihen, niin rukoilen, että Herra, paranna ihmiset, kosketa parantavalle kädelle heidän mielen alueen. Anna Herra sinun
kosketuksen, sinun lävistettyn kätesi Jeesus, levätä nyt heidän päänsä päälle. Ja Herra, anna heille terveyttä, mielen selkeyttä, kosketta Herra, paranna ja pelasta ihan kaikki sen elämään. Sillä minunkin ongelmat silloin loppu, enkä tarvinnut mitään lääkitystä enää, eikä tarvinnut käydä missä lääkärin luona, koska kun Jeesus koskettaa ja parantaa, niin me ollaan parannettuja. Kiitos Jeesus sitä, mitä sinä teet tämän ihmisen, näiden ihmisten elämässä Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Ole siunattu. Hei.